No niin, Tapanin päivää vaan kaikille. Tuli käyty Tapanin päivä ajelulla. Tapanin päivä ajelulla Tokmannissa. Piti lähteä vähän zoppailemaan. Jokohan nää mahtuis Laslolle. Isoimmat otin mitä löyty. Jos nää nyt mahtuis sitten. Sitten vähän munanpaistoöljyä. Sitä parasta A-ryhmää. Rypsiöljy on se paras ja terveellisin vaihtoehto. Käyttäkää tekin rypsiöljyä. Se on paistamiseen hyvä. Sitten vähän vitamiinia. Magnesiumi. Monivitamiinia. Sitten kun on joulu, niin onko vielä joulu? Eiköhän tää Tapanin päiväkin vielä jouluun kuulu. Pitihän sitä nyt jouluista suklaatia ostaa. Enempää ei raskinnu. 5 kappaletta sai 3 eurolla. Sitten kalliita kiletten teriä. Nää on kyllä niin sikahintasia, että mut pakko oli hommata. Mukavempi ajaa noin naamakarvat. 4 kappaletta, niin 16 euroa. Miettikää. Ihan sikakalliita. Ymmärtäisin, jos nää jonkun euron maksaa, niin ja se olisi niinku sellainen passelihinta, mun. 16 euroa, niin 4 terää. Kyllä on niin ryöstä hinta, että huh. Köyhiä hirvittää. Mut tän takia tuli vähän lähettyä ja ette arvaa mikä tämä on. Siinä on mikroaaltouunin kuva. Tästä tehdään lämmityskupu. Täytyy porata tohon pari reikää. Lämmityskupu. Katsotaan miten se toimii. Mittoja tuli otettua, että se tonne mahtuu. Hyvin mahtuu. Nyt tehdään vaan pari reikää, että siitä saa höyryt pääsee vähän ulos ja saa sormilla kiinni. Tää on muuten niin hankala käyttää. Ja tällaiset pienet ostokset. Näin Tapanin päivää. Soppailu on kallista. Melkein meni 50. Jäiköhän 5, 6, 7, 9 euroa vissiin jäi rahaa. 50 meni pikku ostoksiin. Ei mulla taas muuta. No niin, se toimii hienosti tämä. Toimii hienosti. Nyt ei mikro paskaa niin herkästi kuin tollanen muovikupu tuolla. Kokeillaan vielä. Mitenkä se pelittää? Hyvin pelittää. Just mahtuu sopivasti toikin tonne alle. Vaikka on vähän korkea. Toimii. Hieno homma. Tosta saa sormelle hyvin kiinni. Tällästä. Ryöpi auttaa.